Paperin täyteistä päivää kaikille ja tänään puhastelemme jälleen origamien parissa. Eli tänään me teimme tällaisen origami-linnun tai japanilaisen linnun tai joutsenen tai miksi tätä tahtoo sanoa. Ja kun tämä työ on tehty, sen pitäisi pystyä räpyttämään näin. Suurin piirtein se ei aina onnistu, joten älkää lannistuko, vaan yrittäkää uudelleen. Minun ennätys tällaisen teossa on ollut kai minuutti. Mutta nyt varmaan rupeamme tekemäänkin näitä. Eli aloittakaamme. Kun aloitat origamien teon, tarvitset paperia. Minulla on nyt A4-paperia, mutta voi käyttää eri värisiä ja eri kokoisia papereita. Sitten tarvitaan sakset. Ne eivät ole pakollisia, sillä myös kädellä voi tietyllä tavalla leikata paperia, mutta silti siinä sakset. Sitten voit tarvita teippiä, mutta sitäkään hyvin harvoin, sillä origamit tehdään lähes aina pelkällä paperilla. Ja joskus myös nitoja. Sitten origami-lintujen ja muiden eläinten koristeluun voidaan tarvita kyniä. Sitten voidaan tarvita harppeja. Ja voidaan tarvita kumeja ja terottimia. Mutta aloittakaamme nyt. Eli aloitan sellaisesta origamista, joka on ollut mulle varmaan yksi ensimmäisistä. Eli kun otetaan paperi, kuten näette, niin aloitetaan sillä tavalla, että otetaan täältä paperin reuna ja käännetään niin kauan, kunnes täällä oleva paperi menee aivan tähän, odottakaapas, aivan tähän toisen paperin reunaan myöten niin, että siinä syntyy terävä kulma. Jos ei tule niin terävä, niin voitte tehdä aina uudelleen. Sillä origameissa lähes aina pystyy korjata, jos on mennyt vähän väärin, niin sen pystyy yleensä korjata jälkikäteen. Mutta nyt siitä pitäisi tulla tämän näköinen. Sitten kun se on tämän näköinen, täällä te näette tämän toisen paperin viivan. Eli sitten viette tämän toisen paperin niin, että tämä taipuu juuri tämän kolmion reunoja pitkin juuri täydellisesti. Ja kun katsotte toiselta puolelta, siellä ei pitäisi näkyä mitään. Ja nyt kun laitatte ne takaisin, tässä näkyy taitoskohta myös toiselta puolelta. Sitten voitte avata näin. Ja siinä on kutakuinkin 4. Sitten teidän täytyy leikata tämä viiva. Yksi keino on se, että otatte nämä 2 sormea. Kynsi menee näin ja tämä toinen sormi on vähän niin kuin tukena. Vedätte tälleen monta kertaa, mutta sitä en suosittele varsinkaan pienemmille, sillä se on hyvin vaikeaa. Ja sitten se pitäisi vain kääntää ja niin. Mutta vedetäänpäs me nyt saksilla tämä koko touhu. Eli leikataan vain tästä. Näitä viivoja pitkin. Ei tämä niin vaikea pitäisi olla edes perheen pienimmille. Me vain leikkaamme tätä viivaa pitkin, joka tänne muodostuu. Ja siinä se on. Minä vielä vähän viimeisen, sillä tästä tuli vähän epäsuora tästä viivasta. Kuten ehkä huomaatte videosta. Eli näin, nyt se on mahdollisimman suora. Tämän voi heittää roskiin tai tehdä toisen pienemmän tällaisen origami-linnun. Mutta sitten kun teillä on tämä, laitatte tämän tähän. Katsotte, että nämä kulmat menevät oikein. Kuten nyt te näette, tämä ei ole ihan suora tämä kulma, joten se kannattaa suoristaa. Ihan joka kulma suurin piirtein tulisi ihan täysin teräväksi. Sillä jos ne eivät ole täysin teräviä, niin se ei välttämättä onnistu niin hyvin. Se työ, jota aikoo tehdä. Joten nyt tämä näyttää vähän paremmalta. Sitten kun teillä on tässä kolmio, kuten taidatte huomata, niin ottakaa tämä ja taittakaa tämä kulma
jotka on täällä, tähän toiseen kulmaan, joka on täällä. Pitäkää paperista ja taittakaa niin, että ne menevät ihan kulma kulmaan. Syntyy pienempi kolmio, kuten nyt huomaatte. Sitten kun tämä on tehty, avaatte kolmion. Täällä, kuten näette, on kaksi tällaista aukeavaa paikkaa. Kun painatte tästä kolmiosta näin, niin tänne avautuu ja voi vähän sormella auttaa. Nytten, kuten näette, pitäkää tästä, kun tämä on tälleen aivan oikein, pitäkää sormella esimerkiksi tästä. Laittakaa näin. Sitten voitte vähän suorastua kulmea näin täältä ylhäältä. Eli sitten käännetään tämä juttu tästä tänne, jonka jälkeen tämä vedetään näitä viivoja pitkin, jolloin syntyy tällainen kuvio, kuten näette. Ja sama tehdään toiselle puolelle, eli pidetään tästä, painetaan tuolta sisäänpäin, nypistään tällaiset turhat kohdat tänne sisään, kulmat menee kulmiin, no näin, yksinkertaisesti, kuten näette. Ja silloin teille pitäisi muodostua tämän näköinen neliö ja sisältä, jos siis ottaa näin ja avaan, pitäisi näkyä jonkin sorttinen tällainen keikko. Jos te olette päässeet tähän vaiheeseen, niin kun täällä on nämä kulmat, voitte jos kääntelette nähdä, että täällä on tällainen aukko. Kun te teette näin, niin siitä tulee tälleen. Eli otatte tästä kulman, käännätte sitä näin, että se menee tätä viivaa pitkin, joka menee tässä. Käännätte sen siihen, näin. Sama tehdään tälle toisellekin puolelle. Sekin otetaan siitä ja käännetään näin. Ja sitten käännätte paperin ja teette saman tällekin puolelle. Näin ja vielä yksi menee. No, tuo meni vähän pieleen, mutta sen pystyy aina korjata, niin kuin minä jo varmasti alussa sanoinkin. Suurin piirtein näin. Eli siitä pitäisi syntyä vähän niin kuin leija, kuten huomaatte. Sitten tässä on tämä kärki. Taitatte sen tänne sisäänpäin ja niin, että tämä viiva täältä, joka ehkä hahmottuu, menee tätä muuta viivaa pitkin. Ja taitatte sen näin. Sitten avaatte sen ylös, nämä ja nämä. Avaatte näin. Että siitä tulee taas se 4, mutta nyt täällä näkyvät viivat. Sen jälkeen, kun täällähän, kun te katsotte, avautuu tällainen, kun te avaatte. Niin pitäkää sillä tavalla, että vain tämä yhdeltä puolelta avautuu ja siitä syntyy tällainen kuvio. Täältä voi vähän auttaa sormella ja tuolla näkyvät viivat. Sen jälkeen taittakaa vain viivoja pitkin sisäänpäin tätä paperia, kuten nyt huomaatte. Eli näin. Sitten se pystyisi vain taittamaan näin, niin siitä syntyy tuollainen. Ja sama tehdään taas toisellekin puolelle. Eli otatte tästä näin, painatte täältä, painatte näitä reunoja pitkin. Tämä taittuu lähes itsestään, taittakaa vaikka ensin täältä alhaalta. Jos teille syntyy tällaisia turhia juttuja, painakaa nekin. Sen jälkeen painakaa jokainen turha kohta niin, että nämä menevät viivoja pitkin. Ja taittakaa siitä ja siitä. Nyt teille pitäisi tulla tällainen timanttimuotoinen juttu. Sen jälkeen te näette, että toisella puolella nämä pystyvät mennä erikseen ja nämä taas avautuvat tällaiseksi. Niin ottakaa tämä yksi. Ja kuten näitte äskenkin ennen tätä muotoa, täälläkin on tällainen kohta, jos laittaa siitä. Niin nyt otamme tästä kulmasta täältä, ei terävässä vaan täältä. Ja viette tämän suurin piirtein tällä tavalla. Näin. Sama homma me teemme myös toiselle puolelle. Mutta ei tähän, sillä silloin se ei onnistuisi mitä yritämme. Sitten minä en välttämättä aina tee näin, mutta nyt esimerkiksi vuoksi, kun tässä on tämä, otatte täältä päädystä ja taivutatte niin, että tämä osa täältä menisi tämän kärkeen, kuten näitä tuossa. Näin. Ja sitten painelette tästä. Sitten laitatte sen takaisin. Kun sen olette hoitaneet, laittakaa sormi tänne sisään. Ja tästä tai toiselta puolelta
minä voin laittaa tätä pois. Painatte tätä tuonne sisään. Se menee kuin itsestään tuonne. Näin. Ja siitä tulee vähän tällainen. Sitten otatte täältä, painatte vähän tätä yhteen ja siitä tulee tällainen. Jos tämä on teidän mielestä liian korkea, niin laskekaa vielä ehkä tämän verran. Tämä on oikeastaan jo parempi. Sitten täällä on tämä toinen. Tehdään sama tälle toiselle, mutta emme tee sitä tuolla tavalla ohuempaa. Eli laitamme sen vain näin, suurin piirtein samalle korkeudelle kuin tämän. Me avaamme tästä, painamme tuolta tämän suurin piirtein tähän. Ja sitten vain säännämme siitä omasta mielestämme oikean kokoisen. Ja odottakaapas näin suurin piirtein. Nyt kun teillä on tämä hoidettu, niin voisitte tehdä, kun täällä, näettekö? Tässä on tämä. Kun käännätte näin, täällä on edelleen tällainen rako. Tässä on tuo kohta. Pystytte taittamaan tämän tähän ja sitten vain sivuista taitatte ja siitä tulee pää. Tässä ovat siivet, mutta ne täytyy ennen kuin ne näyttävät vielä siiviltä, täytyy ottaa näiltä reunoista ja kääntää ne tähän niin pitkälle, kunnes tulee tämä sauma vastaan niin, että niitä ei voi kääntää enempää. Näin. Ja sama tehdään toiselle puolelle. Ja otamme tuosta niin pitkälle kuin pystyy tuosta. Tämä joutsen voi revetä tuossa vaiheessa, mutta sillä ei ole niin väliä. Ja tässä on teille valmis joutsen. Ja kun vedätte päästä ja hännästä, sen pitäisi räpyttää. Se ei aina onnistu sillä tavalla, että se räpyttäisi, mutta ei sillä väliä. Aina voi kokeilla uudelleen. Mutta tämä video taisi ehkä olla siinä. Tai no, ei vielä, sillä näytän vielä miten tämä lentää. Eli oletteko valmiita katsomaan, kun tämä meidän upea joutsenemme, jonka äsken teimme, lentää? 3, 2, 1 ja lentää! Voi voi. No, tämä video taisi olla tässä ja nähdään taas jälleen.